entisaikaa 1700-luvulle, se on ehkä vanhempikin nimi. Että niitä ei joka nurkalla tule, että tuota, semmonen nimi sille tuli ja tuota niin, ei sinä sen kummasen. Ristiästä ei tullut nyt hirveästi kuvattua, mutta eipä sillä nyt niin väliä ole. Ja sitten voitais puhua niin kuin tulevaisuudesta, nyt kun minä olen tässä vaihtelemassa työpaikkoa. Vaiheus on niin kuin tässä pikkuhiljaa tapahtumassa, että enhän minä ennen nykyisessä paikassa ole. Minähän olen siltä irtisanoutunut. Irtisanoutunut, koska halusin vaihtaa työpaikkaa. Sen enempää minä en lähde sitä niin kuin avaamaan, että minkä takia minä vaihdun. Mutta sanotaan nyt, että minä katsoin semmosia arvoja, että minä halusin niin kuin semmoisen paikkaan vaihtoa, missä firma, yritys, jolle minä työskentelen, niin se on vakaalla pohjalla. Vakautta, koska minä ajan niin kuin sillä sitä, että mulla on perhe elätettävänä. Ja tuota, minä olen se henkilö, joka tupii rahaa pöytään ja elättää perhe, kun vaimo on lasten kanssa kotona ja pystyy niitä rahassa vaihtamaan kotona, niin siksi minä niin lähdin työpaikkoon vaihtamaan, että oman näkemyksen mukaan niin sitä lähdin tekemään sitä päätöstä, että tuota, halusin semmoisen yrityksen, joka on sillä vakkalla pohjalla, että mulla on sille niin hyvä tulevaisuus ja hyvä, että kun puitteet työskennellä ja tehdä sitä hommaa, mitä minä tienkin. Että siihen ei liity niinku mitään draamaa sen kummoisempaa, että ei ole tapeltu. Että minä lähdin siellä ihan edellisestä työpaikasta hyvässä hengissä, kättä lyöttiin päälle. Ja näin, että siinä ei ole sen kummoisempaa. Ei tarvii aina olla draama, että tuskin minä ensimmäinen ihminen tässä maailmassa on, joka työpaikkaa vaihtaa. Ja tuota, maaliskuun alkupuolella se minun uusi työpaikka, että mikä se on niin julkisesti, että minä en nyt sitä voi katsoa paljastoa. Ensin kirjoitellaan sitten paperit ja näin, että mutta niin kuin sitä minun työkuvasta on nyt arvotettu, että onko se kala, ei se ei ole mikään kalaopashomma tai semmonen. Eikä se työpaikka ole lähelläkään Savua, että se on, sinne on pikkusen matkaa voi kertoa. Ei tarkoita sitä, että minä lähden sinne ajamaan joka päivä sinne kauas, vaan minä pystyn näitä hommia tekemään, mitä minä tien, niin ihan mistä päin maailma tahansa, vaikka se paikka olisi Kiinassa, niin minä pystyn niitä tekemään. Että tuota, mutta sanotaan näin, että ihan niin kuin samoja periaatteessa, mitä edellisessäkin paikassa mulla oli, mutta sillä erolla, että minun homma keskittyi niin kuin kokonaan niin kuin semmoiseen tuotetestailu, kalastusvideoihin ja tällä, että se on niinku erittäin mielekäs homma minulla, että se on nimenomaan sitä, mitä minä rakastan tehdä ja minkä asioihin parissa minä eniten tykkään olla, eli kaikki välineistö, sun homma, välineistö, kalastusvälineistö, vavaat, kelaat, siimat, ihan kaikki, mitä siihen nyt kuuluu, niin minä soin koko päiväisesti niinku sitten touhuta niihin asioihin kanssa. Kalastusjaksoja ja tuota, niistä ei tarvii huolehtia, että kalastusjakso tulee sitten linjalle, voin kertoa. Sitten koko päiväisesti tehdään semmoista hommaa, että sehän parannoo vaan, että hommat vaan parannee, että tuota, eihän semmoista työtä voisi niinku kuvitella, että tästä on, mutta tuota, kyllä semmosiakin hommia on. Kaikille löytyy vaan, kaikille niitä vaan hommia, kun luoja suopi, niin
voi, suu rupes napsamaan, mitähän herkkua sitä ostas. Mitähän herkkua sitä ostas taas, että rupeaa kuule mahaa kasvaa. No joo, elikkä semmoset oli niinku pääpiirteet tän nämä, että työasiat tuossa ja tulevaisuuden suunnitelmat, mitä ne on siinä sitten olemma, että semmosia hommia, semmosilla hommilla sitä sitten kuule ihmiset jatkettaa tätä työjuttuja. Ja tupakan poltostahan on kysely, niin en ole edelleenkään polttanut tupakkata, että onhan minä tässä 4 kuukautta ylinkin jo ollut polttamatta, niin tupakka on taakse jäänyttä elämätä. Samoin alkoholi on taakse jäänyttä elämätä, että minä olen raitismies. Raitismies, mutta en ole tullut, niin kuin on kyselty sitäkin, että olenko minä uskoon tullut. En ole tullut uskoon. Mutta ne on vain muuten ihan niin kuin alkoholi ja tupakka, niin kuin minä olen sanonut, niin sitten kun on lapsia, niin minäkin kun omia lapsia saanut, niin kyllä siinä niin kuin ne arvot muuttuu elämässä. Tärkeitä, silloin on tärkeimpiä asioita on ne lapset ja lasten kasvattaminen ja näin, että minä en halua, että minun omat lapset sitten kasvaa semmoisen ympäristössä, missä juodaan käytetään alkoholia tai poltetaan tupakkia. Ei kuulu siihen millään, ei edes. Siihen ei kuulu edes, kun joku sanoo mulle, että voihan sitä joskus saunakalja juoda, mutta minulla on semmoiset periaatteet, että siihen ei kuulu edes saunakalja. Alkoholi ei ole lähelläkään minun mökkiä, nyt kun on lapsia tullut, että minun mielestä se ei vain kuulu ja semmoisella periaatteella minä tulen lapseni kasvattamaan, että minä en niihin aineisiin, niin kuin alkoholi ja tupakka, niitä kyllä en millään tavalla aion niin kuin tutustua. Tehdä toisin, niin se on tietenkin jokaisen omaa valinta, mutta näin olen sen itse ajatellut. Ja niillä tullut olemaan, niin kun sitten tietenkin kun teini-ikä tulee, niin varmaan sitä joutuu vähän niin silmä tarkkana olemaan, kun kyllähän sitä tuolla karussa mainossa niin hyvin äkkiä törmää näihin tuotteisiin. Niin silmä tarkkana olemaan sitten poikien kanssa, että ei kai sillä jumalauta ole poltettu tupakkia sillä kylällä. Mikä haisee, eikä sinun henki haisee. Haiseeko sinun henki ollut paljon? Ai, nyt ei tule viikkorahaa ja kuukauden areesti. Mutta katellahan niitä sitten, että eihän sitä, tässähän sitä nähdä, että mihinkä tässä ei ole mihinkään suuntaan sitä sitten lähettää. Tämmösiä juttuja. Eihän tässä tämä kummasempaa, kun vähän keskustellaan tässä ihmisten kanssa. Mutta enpä minä tässä tämän enempää jaarittele. Minä lähden hakemaan rilliltä sitä ruokaa, kun vaimo tilasi. Pääsee itsekin syömään rilliherkkuja. Niin palataan seuraavassa videossa asiaan ja katsotaan, että miten homma tässä edistyy. Ja ei siinä sen kummasempaa, ei muuta kuin opetellaan näin hyviä tunnelmia. Jatketaan ensi videossa uusilla aiheilla rupaatteluja ja näin nikkeästi. Ja toivokin voi, jos ottaa tietynlaista videota haluaa, tietynlaista, jos haluaa ottaa tietynlaista aihetta kuulla, näin, niin voi toivoa ja näin nikkeästi. Mutta kuitenkin näihin kuviin ja näihin.